Lukinias saa vielä uuden mahdollisuuden. Lukinias. Tällä hetkellä siis IFK Mariehamnin kanssa levityksellä. Tilannetta oikealta laidalta. Malilovic keskittää palloa boksiin. Nyt on hyvä näköinen paikka ja siinä on maali. Lukinias tuikkaa pallon vanhan seuransa verkkoon ja 40 sekuntia. Lukinias ottaa vauhdin ja sipsuttaa ja lopulta pistää pallon maaliin. Ja ohittaa Sergei Lazarevin. Jätsee Lahti siirtyy tässä ottelussa johtoon ja näin yhteistilanne on 1-2 Jarolle. Sekä FC Lahti, kun ne näin sitten ne syöttö pystyyn. Lukinias pääsee boksiin, syöttää keskelle ja siinä tulee ensimmäinen poncho. Selander ei lähde haastamaan Lekkoa. Syöttö Lukiniasille. Lukinias laittaa puikot ylikokolta ja lähtee röyhkeästi etenemään. Kaatuu sitten tässä rytäkässä Lekkoon. Malilovicin levitys vasemmalle Lukiniasille. Lukinias ja Hän pysyy vielä kyydissä, sitten Lukinias nosto, näin hän torjuu. Veikkausliiga-otteluunsa. Nyt laittaa Lukinias ja vauhtiin Könkkölä, painaa Malilovicille viitikko eteenpäin. Ja nyt sitten ne pääsee monen tänne Lukinias, se karkaamaan Kalle päästä Lukinias! Meidän saa käden väliin, tilanne ei kuitenkaan ole vielä ainut, että Lopesin paikka! Marttinen avaa laitaan. Lukinias riistää pallon, se pysyy kentällä, Niemi repii ja lisää erikoistilanteita. Ja Miika Niemelle myöskin. Selander, pallon vauhti ei riitä. Selander pystyisi suojamaan päädystä yli, siitä riistää Patuu! Todella rohkealla liulla. Lukiniasin kannattaja katsoma tuolla, siellä on selvästi Lukiniasin ja joku kaveriporukka matsia Vaikea kyllä uskoa, että toista samanlaista puoliaikaa nähdään. Luulisi, että Lahti pystyy tässä jonkin verran ainakin piristymään. Lukinias hyötyäkin katsoo siinä erotuolla. Ja alakerrasta myöskin lähdetään palloa toimittamaan. Libana Badide aseudupuolustuksesta ensimmäisen kerran. Kun tuleekin Lopezille, Kuittinen lukee tilanteen väärin. Hän löytää Lukiniasin, joka saa nyt asetella ja laukoo muuten hyvän laukauksen. Toinen Selander ottaa haltuun ja takaisin Lukiniasille. Jäntti tulee myös ja vastaan tekee aloitteen. Lukinias käyttää tuon tilan hyödykseen ja Lopezille. Lopez on boksissa.
Saako jalan vapaaksi? Kyllä! Olisi jo aivan eri asia, mutta nyt Inter ihan omalla tekemisellään antaa Lahdelle taas saumaa. Lukinias. Pallo tulee pelille ja siinä on Lopesin paikka! Ja... nousta Kofi vieressä, mutta hieman tyrehtyy nyt tämä hyökkäys kasaan, kun Kofi lentää pötkölle ja sitten Aleksi Paananen repii Lukiniasin Askelmerkinsä oikein pystyy tällä katkaisemaan. Mietikko on pystynyt peliä jatkamaan ja normaalisti sen tilanteen jälkeen, jossa hieman keskitys. Sitten Vaskeravinen purku tulee Lukiniasille. Lukinias laitaan. Andrade. Lukinias. Takaisin Andradelle. Andrade on nyt vasemmalta irti. Matala. Teki kun Höttönen ja Padidin tilalle avausjaksolla. Toppari Tommille ja toinen 50 pelaajaa vielä. Leko Granlundille, hänet pysäyttää Lukinias. Miten irtoaa Lahdelta vastaisku nyt? Lukinias tökkii palloa eteenpäin, Lopez. Se ettei voine vahingossa kannattaa se rankkari. Lukinias. Kiva jatko. Lukinias. Syöttö sinne 115, lähtee jältilaukaan. Kahden kärki kyllä. No tietysti HJK vastaan seuraava peli. Vepsulla jos sen voittavat ja tämä voittavat, niin ei kaikki on auki, mutta... Jatkaa tuolta eurotaivalta. Lukinias. Kääntö vasemmalle, Jordan nousee sinne. Pallo haltuun. Boksiin Lopez ei saa sitä. Kotue. Lahdensuo. 3 minuuttia ilmoitetaan tämän ottelun lisäajaksi. Lukinias. Lukinias nostaa pallon pystyyn, boksi sisään. Sinne on Pablo. Vieläkö nähdään loppuhetkien lisäajon draamaa? Lukinias keskittää Ivanovic ja Utso. Totutusti pallon takana. Lukinias keskittää, Lopez pääsee. Lahdelta IFK ei pysty sitä hyödyntämään. Nyt sitten olisi Lahdellakin tila iskeä. Lukinias. Menee ohi Baskirovista. Lukinias. Mulla Halilovic. Takaisin Lukiniasille. Sitten Lopez. Kanturina myös alkukaudesta. Nyt tulee Anjale.
Linjan puhkaisevaa syöttöä Reedille. Lahti pystyy kuitenkin tällä hetkellä katkomaan, nyt pääsee Lopez pitkä. Lisää miehiä ylös. Ja vaikka tämä peli